ennen sinne Ruotsiin lähtöäni, niin minulla oli siellä kotipuolessa oikein semmoinen nimikkohevonen. Poju. Ainakin 2 talvena me koluttiin hänen kanssaan monet savotat. Minun veljelläni Taistolla. Hänellä oli hieman isokokoisempi hevonen. Taiston hevosen nimi oli Putte. Ja niin me yhdessä teimme hommia siellä. Minusta ja Pojusta meistä tuli vähän erityinen pari. Monta kertaa minusta tuntui, että Poju osasi lukea minun ajatuksetkin. Ei meillä Putenkaan kanssa ollut pahat välit. Aina tallille tullessani vein Putelle myöskin makupaloiksi kuivunutta leipää. Ja kyllä ne hänelle maistui. Noiden kämppäiltojen aikana meillä oli Taiston kanssa sellainen periaate, että me jaetaan. Vuorotellen käydään viemässä appeet sinne tallille. Ja ainakin minulla oli sellainen tapa, että aina sinne mennessäni harjasin molemmat hepaat pois päivän askareista syntyneistä hikipisaroista. Ja samalla minä myöskin juttelin heille. Varsinkin Pojulle. Olihan se minun kaveri. Ja siitä se Poju tykkäsi. Siitä se Poju tykkäsi. Sillä oli joskus jopa sellainen tapa, että se turvallansa näykki minun takapuolta siinä harjauksen aikana. Eikä se tehnyt mulle yhtään kipiä. Kokoonsa nähen Poju oli riski hevonen. Monet kerrat me vietiin suuria kuormia lanssille aivan sinne rantaan asti. Kevätaikoina, kun aurinko hieman pehmitti sitä tietä, keli oli vähän raskaampi, mutta öisin keli oli jäätävä ja silloin me veimme aivan valtavia kuormia sinne lanssille. Silloin oli lauantai ja myöhäinen kevät. Ja meidän oli tarkoitus palata viimeisen kuorman jälkeen sinne kotiin Uimaniemeen. Lastasin siihen aikamoisen kuorman, koska arvelin, että tie vielä kyllä kestää. Tarkoitus oli palata vielä lanssille hakemaan yksi vielä pienempi kuorma. Huomasin kuitenkin, että tie oli alkanut jo pehmetä ja reen jalakset humpsahtivat ajoittain. Koitin pitää varaan, että Poju ei levähtäisi välillä ja pysähtyisi juuri silloin, kun jalakset olivat painautuneet sinne pehmeään. No kuitenkin. Olin huolimaton ja havahduin sitten siihen, että Poju olikin pysähtynyt juuri silloin, kun molemmat reen jalakset olivat painautuneet. Koetin pelastaa sen tilanteen
ja tiukasti käskemällä pojua kiskaisemaan jalakset irti siitä pehmeästä. Ei se onnistu. Käytin jopa voimakeinoja ja oikein ruoskin suittin perällä lautasilla. Ja mie kävin niin kuumana ja vihaisena, että mie ajattelin, että mie menen vielä ja lyön sitä turpiin siihen nyrkilläni. Näin mie silloin olin tuohuksissa. Niin täynnä mie sitä vihaa olin, että hyppäsi sitä reen vierestä ja meni sen hevosen eteen, pojuu siinä. Ja olin valmis tekemään sitä, mitä minä olin ajatellut. Niin sitten minä katsoin pojua silmiin. Sieltä valu vee. Mie hämmästyin ja menin siihen pojun kuonon eteen. Turpaa poskia silittelin, ne olivat kosteita. Halasin pojua ja siinä mie itkin keskellä hankia. Pojun pää minun syliin. Siitäkö vähän tokenin, sanoin pojulle, että purethanpa poju kuorma tähän ja lähemmästä kotia päin. Ja niin me pojun kanssa tehtiin. Kuorma jäi siihen ja kuinka iloisesti poju hurrutteli, kun huomasi, että pääshän kotiin. Mie epäilen, että vieläkin tuo sama kuorma on siellä samassa paikkaa, Seipätien varressa. Ainakin muutama vuosi sitten, kun niillä seuvuilla käveleskelin, niin se lahopino oli siinä samassa paikkaa. Mie olisin toivonut ja halunnut, että pojun eläkepäivät siellä meillä olisivat olleet rauhalliset ja leppoisat. Hän olisi ne ansainnut. Mutta siihen asiaan mulla ei ollut minkäänlaista sananvaltaa. Poju myytiin mustalais-Aleksille ja juuri silloin, kun olin armeijasta lomalla. Eräänä kesäviikonloppuna vuonna 1969. Oli tosi vaikeaa katsella, kun Aleksi lähti pojun kanssa pitkälle taipaleelle. Meillä kotosalla itse tehdyillä kärryillä, jossa oli enää akseli ja kumirattaat. Aleksi istui pyörien päällä, heinäsäkki pehmusteen. Toisessa renkaassa ei ollut edes ilmaa. Ja sieltä kuului säännöllisin väliajoin jursk, jur, jursk, jur, jursk, jur.
Se oli minulle surullinen näky, jota en koskaan unohda.